Poroteurastamoilla syntyy vielä paljon hyödyntämättömiä raaka-aineita. Posihiilihankkeessa me ollaan pyritty edistämään poron sivuvirtojen talteenottoa ja löytämään niille erilaisia käyttötarkoituksia. Esimerkiksi poronpötsi todettiin hyväksi raaka-aineeksi koiratuotteisiin ja olemme selvittäneet sen soveltuvuutta muun muassa vetokoiratarhoille. Olen kiinnostunut käyttämään sivutuotteita, että tosi mielellään haluaisi käyttää paikallisia raaka-aineita. Ja sitten kun on näistä sivutuotteista kysymys, niin tämmöinen kestävyysajatus siinä samalla. Ja sivutuotteista käytän syksyllä lähinnä poron leikkausjätettä tai mitä se nyt onkaan. Ja sitten luita jonkun verran. Se, että nyt tällä hetkellä se tulee niin kuin painottuu vaan sesonkeihin. Jos miettii, että siitä tulisi semmoinen ympärivuotinen, niin jollain tavalla jakaa se saatavuus sille tuotteelle. Ja sitten myös ehkä vähäsen sitä jalostas eteenpäin, että esimerkiksi voisi sivutuotteesta, että jauhamalla jonkinlaiseksi ja sitten ehkä jäädyttäminen, pakastaminen ja pieniminen ja kuivattaminenkin voisi olla jonkinnäköistä jalostusasteen nostoa. No, yhteistyön kehittäminen, no siinä on ehkä tärkeintä se, että käydään sitä vuoropuhelua ja kokeillaan ja sitten niin kuin rekikoirayrittäjiltä voi saada niitä mielipiteitä ja näitä ehdotuksia sitten ja sitten taas sitten sivutuotteisiin teurastamoilla voidaan miettiä, että miten he toimisivat sitten. Että. Joskus 90-luvulla olin mukana semmoisessa hankkeessa, jossa me työstettiin poron pötsiä lähinnä lemmikkieläinruuaksi. Tosi valkuaispitoinen ja rasvapitoinen aine, joka sulaa lähes täydellisesti ja on maittava. Mutta ilmeisesti aika ei silloin ollut vielä niin sopiva tämmöiselle tuotteelle. Että tässä on kyllä asia, niin kuin, mitä pitää viiä ja kannattaa viiä eteenpäin, on tämä pötsi. Poroteurastamojen lisäksi muissakin lähialueen yrityksissä syntyy sivutuotteita, joita voitaisiin hyödyntää rehukäytössä. Ruokinnan lisäksi sivutuotteita voidaan käyttää myös koirien purutuotteisiin. Koirien hammasterveys on tärkeä osa koirien kokonaisvaltaista hyvinvointia. Suussa voi esiintyä monenlaisia hammassairauksia, mutta yleisin ehdottomasti koirilla on hammaskiven muodostuminen. Meiltä löytyy poro- ja kalapuolelta semmoisia osia, joita voidaan käyttää hampaiden terveyden edistämiseen. Esimerkiksi rustoset osat porosta on tosi hyviä, koska ne on pehmeitä, mutta tarjoaa hyvää ajanvietettä koiralle. Pureskelu edistää niiden hammasterveyttä. Porotiloilla pyritään usein poron kokonaisvaltaiseen hyödyntämiseen. Lihan lisäksi porosta saadaan monenlaisia raaka-aineita erilaiseen pienyritystoimintaan, kuten esimerkiksi käsitöihin. No, poro merkitsee materiaalia. Ja ensin on ollut nämä pehmeät materiaalit, mitä olen opiskellut Inarissa. Mutta sitten kaikkien hankkeiden ja kurssien myötä niin myös nämä kovat materiaalit. Tarkoituksena saa täysvaltainen poron hyötykäyttö. Eli pehmeät materiaalit tarkoittaa muun muassa nahkaa, nahan parkitusta, koipinahkat kenkiin, taljat, loitotaljat tai sitten muokatut taljat ja myös hyötykäyttöön ne muokatut taljat, missä on tullut joku virhe tai erhe, että ne ei jää vaan aina vaan kakkoslaaduksi, vaan sieltä saa poimittua myös niin kuin ykköslaatusta tuotetta. Ja kovat materiaalit on sitten luut, kynnet, sarvet. Pohjoisimman Lapin Leaderiltä me saatiin rahoitus tähän, että rakennettiin tilat, missä on tämä nahkahuone tai märkähuone. Ja sitten on ompelutila. Sitten tässä rakennuksessa on vielä elintarviketila ja sitten on huoltohalli. Eli 4 kuukautta vuodesta. Myös meidän porot tuottaa elämyksiä niin ulkolaisille kuin kotimaisille matkailijoille tuolla Sallan Wilderness Parkissa. Ja siellähän tietenkin pororetkellä puhutaan poroista, puhutaan näistä käsitöistä. Ja myös on mukava, että sinne on saanut tuotettua hyvästä materiaalista matkamuistoja näille käyville asiakkaille. Paikallisen hyödyntämisen lisäksi porosta saataville raaka-aineille on kysyntää myös maailmalla. Esimerkiksi Mongoliassa arvostetaan myös pienikokoisempia vasan koipinahkoja kenkämateriaalina.
Posihiili-hanke on pystynyt tuomaan apua koipinahkojen käsittelyyn poroteurastamoille ja edistämään niiden vientimahdollisuuksia.